Terveys Idas TV katsojat. indress on aloittanut komponenta seurannan laajan raportin muodossa Erkki Vesalan käsiala ja puhutaan komponentasta sijoituskohteena tällä videolla. Erkki, kun puhutaan laajasta rapsasta ja vielä ihan tuore yhtiö seurannassa, vaikka toki vanha yhtiö eli varmasti monelle myös tuttu, niin kerrataan ihan rautalangasta vääntää, mitäs komponentta oikein tekee. Siinä on oikeastaan kaksi perusjalkaa, minkä päällä siis ei, se seisoo. Toinen on tämä ikään kuin perinteinen komponentta, valimo, bisnekset, jotka on taisi kaksi valimoa. Toinen Karkkilaissa ja toinen, toinen Pohdissa. Ne on Suomen isoimpia valimoita, kapasiteettiluokkaa, 40 kilotonnia vuodessa yhteenlaskettuna. Ja toinen tuki alkaa sitten nämä koneistuspalvelutoiminnot, jotka ostettiin 19 vuonna 2019 muistaakseni Capman on yksi, yksi, myyjä, eli Komas ostettiin silloin. Ja nämä on suurin piirtein samankokoiset kokoiset bisnekset ja tuota, palvelee aika pitkälti niin samoja asiakkaitakin. Ää, voidaan ikään kuin ajatella, että koneistuspalvelut on, on saman arvoketjun jälkimmäisempi osa suhteessa tähän, tähän ohuun Mutta kyllä niin, kone, koneistuspalvelut, ne, ne niin ne hankki, hankkii, tavaraa myöskin muualta kuin, kuin Kosenilta. itseltään. Asiakkaat on, on sitten niin kuin pitkälti ja ajoneuvoteollisuutta, jonkun verran sitten niin kuin, kuin energiaa ja tuota, esimerkiksi puolustusvoimia ja tämän, tämän, tyyppisiä juttuja, mutta aika sinällään niin kuin perinteistä, vähän tuommoista raskaamman oloista liiketoimintaa noin fyysisiltä puitteilta. Oikein sä mainitsit jo asiakkaat, minkä kokoinen on suunnilleen kohdemarkkinoyhtiö tai nykyaikalla Suomeen keskittyä vai? Ö, se on hyvin itse asiassa vaikea, vaikea mitata. Puhutaan, sanotaan näin, että se Suomessa toi pelkästään tuo niin koneistuspalvelu, missä jos tilastokeskusta katsoo, se oli luokkaa ehkä noin, tai suomalaiset yhtiöt, niille liikemahtoehtoja luokkaa mm. miljardia. Koko maailmassa, tai, tai puhutaan Euroopan mm. osasta, niin tuota, koko valimopuoli, on sitä arvioitu, että se on noin, noin, 40 miljardia. Mä enää muista, mitä se oli globaalisti. No niin, se luku, että se Joo, ei oikein. Ja, <laughs> sanotaan, tämä kodistus, tuo ja, koneistuspalvelun puoli, niin 90 miljardia. Tämä koneistuspuoli on itse asiassa selvästi isompi kuin Valimo, Onko kuin ihan nopeasti kuin syklinen markkina on ja yli ajan onko tämä suunnilleen BKT-vauhtia vai miten ajattelisit? Öö, on se tietenkin, kun miettii sitä asiakaspuolta, niin öö, siellä asiakas, puolella korostuu nimenomaan investointitavarat, on, onhan se syklistä. Se, mikä tässä on, komponenttitapauksessa on hyvä, että siellä on tietysti ehkä vähän sykli eri vaiheessa olevia asiakastoimialoja. Pitkän aikavälin kasvu on semmoista, että kun katsoo taaksepäin, niin se on semmoista 3 kolme, kolme plus prosenttia, että ei, tämä ei mikään sellainen kasvuraketti ole. Joo. Sitten komponentalo on ollut vähän vaikea historia. Joskus on tehty paljon yritysostoa. Nyt firmassa on niin mennyt osin nurin yrityssaneerauksen pilkottu, niin jos joku nyt tulisi, joka on sanotaan sa kattonut komponenttaa viimeksi kymmenen vuotta sitten, niin mitä se tiivistäisit? Miten yhtiö on muuttunut ja mihin suuntaan se on menossa nyt? Asiakaspuolue on ensinnäkin ihan, ihan erilainen kuin ennen. Se komponentta silloin 2000-luvun alkupuolella vaikea puhua, mikä on 2000-luvun alkupuoli, joka tapauksessa silloin ää, otettiin vähän turhan paljon etunoja kansainvälistymisessä. Lähettiin, lähettiin Ruotsiin, sitten mentiin, mentiin Hollantiin ja sitten ennen kaikkea ja moni muistaa tämän ison mikä Turkissa tehtiin, mikä tuntui silloin paperilla oikein hyvältä, mutta kun samaan aikaan ne toimialan perinteiset rasitteet, eli niin ylikapasiteetti, ja sitten vielä se, että kun palveltiin komponentakin tapauksessa varsin pitkälti niin kuin raskasta ajoneuvoteollisuutta, niin se ei vähän niin kuin tietää, että jos sä neuvottelet mm. komponentaa koko luokassa, valvon taas Kaanian kanssa, niin tiedät, että se kumpi vie ja kumpi, kumpi vikisee. Tilanne on siitä nyt sitten muuttunut. Tosiaan tämä ää, valimopuoli on itse asiassa aika, aika hyvin irtauduttu ja sieltä niin kuin raskasta ajoneuvottelijallisuudesta levitetty selvästi sitä asiakaspalettia itse melkein kaikki niin kuin meikäläisen pörssilystä isommat konepajayhtiöt niin on, komponentan asiakkaita. Ja tosiaan niitä on nyt sitten eri loppuosekas asiakastoimialoilla. Ja sitten nimenomaan tämä, kun oli se ongelma, niin tämä koneistuspalvelubisnes on, on sitten jo huomattavasti, niin kuin, se on luonteeltaan jo rakenteeltaan, niin se, on kannattavampaa ja, ja vähemmän syklistä kuin tuo toi, toi bisnes. Ja siellä ei ole sellaista ylikapasiteettiongelmaa kuin mitä valimopolla on pitkään ollut. Miten sä näet tämän uuden kokonaisuuden kilpailuedut? Onko tässä mitään kestäviä kilpailuetuja? Pystyykö tämä firma lopulta saamaan pääoman tuonto yleisen pääoman Kestävästi. <laughs> Hy hyvä kysymys. Tähän on, täytyy muistaa, että tämä bisnes on luonteeltaan hyvin niin kuin, Paikallista tai, tai alueellista. Sä et lähde täältä viemään niin valukomponenttia Etelä-Amerikkaan tai edes, edes Pohjois-Amerikkaan. Komponenta kilpailee pääs Pohjoismaissa jo jonkin verran myöskin tuolla Pohjois-Keski-Euroopan mm. Pohjoisella, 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 Pohjoisella alueella, mutta on, tässä vaiheessa tämä on hyvin pitkälti kotimaan bisnes. 80 prosenttia tulee kuitenkin Suomesta. Vaikka sitten taas ne lopputuotteet päätyy ympäri maailmaa, mutta tämä palvelee suomalaisia isoja konepajia. Ja se mikä on ensinnäkin se, tämä ehkä kaikkein vahvin kilpailu on tuo asiakaskunta. Siellä on tosiaan nämä globaalisti toimivat isot suomalaiset konepajayhtiöt, jotka on asiakkaana myöskin erittäin vaativia, että sä et voi sinne myydä huonoa tavaraa tai... Sulle, sä, et pysty, sä et saa myöhästyä toimituksessa mm. niin edelleen. sen koneiston pitää olla niinku priimaa, jotta se läpäisee näiden, näiden asiakkaiden kriteerit ja komponenta on nyt sitten onnistunut. onnistunut paitsi hankkimaan, myös myöskin pitämään nämä asiakkaat. Monen tästä on niin tosiaan vuosikymmenten takaisin näistä, näistä, asiakassuhteista. Ja siihen lisäksi tietysti sisältyy, ollaan sen verran asiakkaan iho alla, että se ei ihan pelkkää sitä toimittamista, vaan myöskin esimerkiksi valmistettavuuteen liittyvää ihan niin tuotekehitysyhteistyötä tehdään myös asiakkaiden kanssa, että ollaan aika hyvin niin mm. päästy, päästy, kiinni asiakkaisiin. Asiakkaiden niin kynnys vaihtaa toimittaa esimerkiksi pelkä hinnan tai vastaavan perusteella, niin se, se, on erittäin korkea. Hinta ei useinkaan ole se tärkein kriteeri, vaan tosiaan niin laatu, toimitusvarmuus tämän ja joustavuus, tämän tyyppiset jutut. Eli palata vielä siihen mun kysymykseen, niin pystyykö tämä Kestävästi luoma omistajaa? Kyllä, mä uskon, tässä on tietysti ollut ongelma. Sekä kun tämä nykymuotoinen komponentti muodostui silloin 19, kun komas, komas hankittiin, niin tässä on ollut, kuulostaa kliseeltä, mutta tässä on ollut aika paljon ulkoisia häiriötekijöitä. Heti, <sum> no, heti, heti mentiin koronaan ja, ja, ja sitten tuli, tuli sota, mm. miten se sota on on vaikuttanut. Tietysti esimerkiksi äh, vielä ennen sotaa, niin Ukraina oli, oli tärkeä niin val, valuraadon toimittaja. Eurooppa on nyt se Ukrainan, Ukrainan markkina käytännössä se on seisahtunut. Se on, on joutunut pistämään vähän toimitusketjuja muita, ja muita uusiksi. Että se, mikä on ehkä uskottavuuden kannalta vielä vähän ongelma, että track, vaikka se on hyvä, niin se on lyhyt. Eli kyllä tässä ehkä joutuu sijoittajat vielä, jos olet varovaisempi luonteelta, siinä joutuu vielä hetkellä aika odottamaan, mikä on se ikään kuin pysyvä kannattavuustaso, mihin, mihin tämä yhtiö pystyy se, mikä on vähän ongelma tietysti, että yhtiö itse ei ole, ei ole julkistanut taloudellisia tavoitteita strategia tekeillä. Ja me ollaan esitetty sen toivomuksen, että jonkinlaista tavoitteita on hyvä julkistaa, jotta vähän sijoittelu syntyisi mielikuvaa siitä, että mihin yhtiö johto itse uskoo, mm. että tämä, tämä pystyy pidemmällä aikavälillä. Mä uskon, että komponentin asemaa tuossa, missä se nyt on, on aika vaikea heiluttaa. Tämä on muutenkin, tämä on niin kuin, tämä toimilla on pirstaloitunut, sitten pitäisi tapahtui jotain ihan kummallista, mutta millä, millä niin kun argumenteilla nämä isot asiakkaat yhtäkkiä lähtisivät vaihtamaan toimittajaa, niin mä en veti kyllä keksi. Mm. Jäädään odottaa yhtiön strategiaa, ei puhuta siitä sitten enempää. Tietysti yksi näkökulma on yksi tarkastella yhtiön laatua, mutta toinen on tietysti se, että hyvä sijoitus voi olla myös, jos osaketta saa halvalla. Mitä me sä oot osakkeen arvostuksessa nyt? Kertoimethan on, on, ne on alhaalla ja ehkä ne pitääkin tietysti tuolla tolla trackillä, mikä, mikä on. Näytöthän ei ole sieltä kaukaa historiasta, ei ole hyviä, mutta täytyy tietysti muistaa, että tämä on vähän eri, tai itse asiassa erittäin paljonkin eri, eri komponentta kuin missä, mitä me katseltiin kymmenen, vuotta sitten. Me ollaan itse lähetty siitä, että kyse etenkin tässä markkinatilanteessa, kun riskit on muutenkin vähän koholla, kun PE pitäisi olla siellä 180 välillä, EV, ebitti ehkä jossain 6-8 välillä. Jos sulla on 8P ja kun meillä on 12 prosentin ää, tuottovaatimus, mm. niin sitä, että se ei kasvaisi ollenkaan. Me todettiin, että se, kyllähän se kasvaa, mutta, hi mutta, hitaasti. Eli tässä vaiheessa 80 p on meidän mielestä ihan, ihan niin kuin fine, mutta me ei ole sielläkään vielä. Niin 8 10 ei 80. 80. 80. Tuosta on kvarjotunut, kun on komponenta istetä video aikanaan. Todennäköisesti. <laughs> Mua, että kyllä nyt halvalla saa, eikä tietysti tässä vaiheessa no. ei, ei voi, sanoa, että tämä niin kuin lähtisi, olisi mitään syytä lähteä selvästi niin toisella kymmenellä mm. oleville kertoimille tässä, tässä maailman tilanteessa, mutta edelleenkin me nähdään, että tuossa on ihan, ihan sellainen noheva nousuvara näillä näkymillä, mitä, mitä me nyt ollaan tuossa skenaroitu. Mm. Ihan päällimmäisiä riskejä vielä lopuksi? Toki tässä avattiin ihan hyvin, että on kysymysmerkkejä paljon vai kestävän kannattavuus sun kannalta, mutta mitä muita riskejä, mitkä ehkä valvottaa syöllä? Äh, no tietysti, jos pääasiakkaat, vaikka, vaikka, niitä on paljon, siellä on yksi aika iso asiakasriski. Äh, viime vuonna yli osuusliikevaihto 27 prosenttia komponenttahan sillä, että se ei ilmeisesti kilpailuja ties, mistään mm. mistä niin sopimussyistä, niin ei saa kertoa edes asiakkaitaan nimeltä. Meillä on siitä olemassa hyviä arvauksia. Niin joitakin logoja heitettiin tuonne, raportin kylkeenkin. Mutta se, että jos tämä taantuma tästä syvenisi, asiakkaiden tilausvirrat lähti seikentymään. Se evästynyt ehkä H2 tänä vuonna vielä, ja että ennen kaikkea on 24, niin kyllä sitä, että me jouduttaisiin ennusteissa tulemaan alas. Toisaalta se, mikä on hyvä puoli, kun miettii suhteessa vanhaan kompointaan, että nykyisin niin tuo kulurakenne se on, se on erittäinkin joustava ollaan Suomessa, on itse asiassa siellä aika paljon voimaa käytössä, tietysti lomautuskäytäntöön ja sitten sekä materiaali että esimerkiksi energian hinta, se on indeksoitu. Hmm. Eli jos ne kulut nousee, niin asiakkaat maksaa enemmän. Totta kai päinvastoin, mutta, mutta, se kuitenkin on tuo, tuo tähän joosto ihan, ihan, eri tavalla kuin mitä ehkä perinteisesti toimialalla on totuttu. Kiitos Erkki näistä mielenkiintoista kommenteista. Tiedään mitä yhtiö etenee ja mihin tuo kannattavuus sitten lopulta asettuu. Käykää lukea laaja raportti, jos rupesi kiinnostaa enemmän ja seuraa komponenttia. Niin saat tämän ekin kommenteista öö, muistutukset. Tässä vaiheessa kaikille oikein kiva syksyn aloittelu. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintaa.